Mitä? Leikkimään! Takeru, ole varovainen! Leikkimään! Joku tulee koko ajan lähemmäs! Leikitään! Sinäkö? Kuuntele! Jos hipaisetkin veljääni, murskaan sinut omin käsin! Sinähän olet Takeru. Tulisitko leikkimään sotaleikkiä minun kanssani? Leikkimään! Tahdotko leikkiä? Aivan! Sinä saat leikkiä vaikka tällä. Ota! Sehän on oikea! Jos aseilla leikkii, voi kuolla! No niin, voikin! Sehän tässä onkin kaikkein jännittävintä. Älä pelkää, et sinä heti alussa kuole. Minä tahdon, että leikki jatkuu kauan. Takeru, älä kuuntele mitä tuo sanoo! Älä pilaa meidän leikkiä! Mikä se on? Yamato! Yamato! No niin, tule mukaani! Enpäs! Et tule vai? Ei voida pitää hauskaa, jos et tule. Pitääkö tuo teilata vai? Mitä? Ei pidä! No, tuletko? Takeru, älä kuuntele sitä ikinä! Hiljaa! No tuletko? Tulen! Minä tulen, okei? Reilua puhetta. Paletta! Helve, mitäs valehtelitte? Aha, löysinpäs! Ohoi, vai yläkertaan? Jäipäs kiinni! Hehehe, tanssittaakos? Mitä? Luodit on loppu. Täytyy siis ladata lisää. Jos 2 vahvinta tuhoutuu, pystytte helposti hoitelemaan loputkin. Hyvä. Paras mennä pian sitten. Muuten jää paras näkemättä. Hinomon herra, pitäkää huolta itsestänne. Lapsia ei pidä aliarvioida, voitte vielä itse loukkaantua. Minäkö voisin loukkaantua? Heillä on jotain, mitä teillä ei valitettavasti ole. Mitä minulla ei ole? Heillä on siis jotain, mikä minulta puuttuu. Aivan, ja se on... Hiljaa! Minulta ei puutu yhtään mitään! Bullet Hammers! Minullehan ei ryppyillä. Minä en yhtään tykkää siitä. Bullet Hammer! Paru sentään! Maistapa tätä sitten! En hallitse itseäni! No mikset sinä mene siitä jo? Pysykää kaukana! Tuo kaikki! Ota minut mukaasi! Hiljaa! Teistä on pelkkää harmia! Flying Crosscutter! Kuka siellä? Hyvä kun tulit! Käy tuon kimppuun niin kuin viimeksi! Tee niin kuin sanon! Kuuletko? Tee niin kuin sanotaan! Mikset sinä tottele? Sinun kuuluu totella minua! Ei mikään ihme. Sinähän tapoit juuri oman ystäväsi. Miksi kukaan tottelisi? Mitä sinä höpiset? Nyt minä suutun! Minua täytyy kuunnella ja totella!